ruohikkosuojatut vieheet on jokaisen heittokalastajan vakioviaheita ja niitä pitäisi olla aina mukana. Ruohikkovieheet toimii läpi kauden. Niillä voidaan kalastaa aivan alkukeväästä ihan loppusyksyyn. Parhaimmillaan on kuitenkin silloin, kun kalat ovat ruohikossa. Eli siellä ruovikon sisällä tai vitakon sisällä, jolloin niiden ominaisuuksia voidaan hyödyntää kaikista parhaiten. Minnow Spoon on Suomen eniten myyty viehe. Sitä on valmistettu yli 20 vuotta. Ja tämä viehe löytyy myös ammattilaisten pakista. Minnow Spoonia valmistetaan myös eri kokoja. Sitä on 8-senttisestä yksi koko pienempi. Sekä tietenkin siellä on sitten magnum-koko. Ja tämäkään isokokoinen Minnow Spoon ei ole liian iso hauelle. Minnow Spoonin tuorein versio on Rattlin Minnow Spoon. Ja räminä kuulilla varustettu ruohikkoviehe. Tervetullut tähän tuoteperheeseen. Ruohikkosuojattujen vieheiden sarjassa uusin tulokas on Wheatless Sad. Ja siinä on jännä vaappumainen uinti. Toisin kuin Minnow Spoonissa, joka on lusikkauistin. Viitessät eroaa normaali vaapusta siinä, että normaali vaapussa uintilista on sijoitettu tänne eteen. Viitessädissä se onkin vieheen perässä. Ja nimenomaan tällä on saatu aikaan erittäin miellyttävä, houkutteleva uinti. Ja nyt on Suomen ensi-illassa Wheatless Sad. Ei noin näköjään noin Rapalan kaverit osaa tehdä viehettä, jollako ei saisi kalaa ja hyvin. Noin. Ja tää näissä Wheatless vieheissä on mukavaa. Ne voi heittää tonne ruovikon keskelle, ne ei jää kiinni. Ja sit kala on yhdellä koukulla kiinni, se on helppo irrottaa. Wheatless Sad.